Sun twiiteistä päätellen sä oot erittäin huolissasi tästä Suomen velkaantuneisuudesta 140 miljardia velkakellon mukaan. Monet Euroopan maat vieressä velkaantuu kahta kauheammin, niin pitäisikö siitä olla sit huolissaan niin kuin Suomen kohdalla? Mun nyt katsotaan niin kuin julkisessa keskustelussa, nyt meillä oli vaalit tossa, niin syntyy sellainen mielikuva, että tämäkin on tämmöinen mielipidekysymys. Se ei ole mielipidekysymys, että meidän BKT ei 14-15 vuoteen kasvanut per capita. Se on siis fakta. Toinen on se, että me ollaan velkaannuttu 100 miljardia tänä aikana lisää. Se on siis fakta. Onhan tämä tietenkin ongelma.